Joo, meikäläinen tosiaan, että siellä tervetuloa pariin. Eli mulla on kaksi asiaa. Ensimmäinen olkoon siis, että haluatteko tälle kanavalle survivalia, koska mulla olisi nyt intoa taas tehdä sitä. Ja toinen siis olkoon se, että... Joo, mun piti tehdä se Google-taan jotain pari viikkoa sitten. Ja mä en oo kauheasti saanut kysymyksiä. Joten mä päätin, että saatte kysyä niin paljon kysymyksiä yksi ihminen kuin haluatte vaan. Mä koitan vastaa mahdollisimman moneen, varmaan kaikkiin, koska en mä usko, että niitä tulee niin paljon, että tää täyttyy, mut... Mun video täyttyy pelkästään niille, että mä pystyn puhumaan tuosta. Normaalisti olen hirveän huono selittää. Eli siis en usko, että näitä kysymyksiä tulee sitten ainakaan liikaa, etten pystyis vastaamaan kaikkiin. Eli laittakaa niin paljon kuin haluatte. Joo. Mitä vitsi? Nope. Niin halusin tehdä se jo nyt, mutta kun se tulisi vasta huomenna, se QTA, että mä saan tarpeeksi kysymyksiä. Eli olkoon tämä semmonen QTA-ilmoitusvideo, johon saa laitella kysymyksiä niin paljon kuin haluat. Vittu lopettaa mun kliinaamisen. Vittu mä hirttää kaikki. Tästä kliipästi salti, koska ei jaksa. Eikö mieli vaan kirjoittaa kys jollekin oikeesti? Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. I die now, I'm fucking dead right now. I'm so dead now, so don't kill me, please. I'm just trying to live right here. I need to fucking just play. Vitsi hyvä biisi, muuten toi Don't Let Me Down. Mä ottais vaan hyvää kuunnellu. Se löi joku sharp 5, mutta... I'm trying to shoot a video, so please, don't kill me. Dun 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 dun. Vitsi mä oon huono tossa. Mä oon midi takas. Vetää tää chesti, ei mitään tietenkään. Okei, tota, toi aika paska ihminen, koska se cleanas mut silloin aikaisemmin. Mut joo, well played, GG, näin kärrynyt kirjoittaa, joten... Joo, näköjään mentiin uuteen. Katsotaan miten tää peli menee näköjään. No itseasiassa ei. Tehän niin, että kiitos kun katsoit tätä videon. Seuraava videosta se olisi kuitenkin vain ciao!